Jukka Kotti, sarja ensimmäinen matsi takana, voitto Korihaista. Mitkä fiilikset? Hyvä fiilis. Eka peli, kiva saada kausi käyntiin. Ja voitolla vielä kotona, niin hyvät fiilikset. Miltäs tämän kauden joukkoja vaikuttaa? Jenkit vaihtui ja vähän nuorentui joukkoja. Joo, hyvä porukka. Ei mitään. Meillä on paljon töitä tehtävänä vielä. Paljon puutteita meidän pelaamisessa, mutta ollaan yritetty pitää aika yksinkertaisena vielä, että pikkuhiljaa rakennetaan koko ajan palikka palikalta tornien.